meidän koulussa. Siis meidän tossa 8-luokalla ainakin oli, niin 160 oli niin se normaali pituus niin kuin tyypille. Niin Vallu ylitti normaali pituuden meidän koulussa. Meidän luokalla on jotain 2 metriä. Siis ei meidän niinku koko luokkaa siellä koko kasilla. Koska mun luokka itsenään on tähän jotain gaijantteja. Meillä on jotain niinku metri 80, metri 90 tämmöistä gaijantteja siellä. Like and subscribe. Hyvä Vallu! Hyvä Vallu! Hyvä Vallu! Oi hullu Hyvä. pallo. Läpäsit ton. Hyvä pallo. Ensimmäinen listataso. Hyvä. Hyvä vaan. Äijä pistele. Hyvä.